No niin, morjesta William De Santana. Minkälainen meininki on ollut tämän viikon treeneissä valmistautuessa Pyrinnön matsiin? Moi, Sean Hopkins, ja on ollut hyvä valmistautuminen. Sua jo pitkään aikaan näkynyt ennakossa, onnekassa. Ei. Tää on ihan inhimillistä, kuten huomaat. Mitä sulle kuuluu nykyään? Hyvää kuuluu, ei mitään erityistä niin sanotusti. Miten on mennyt pelit? Ihan hyvin on mennyt, ei mitään valittamista. Tietysti on epäonnistumisia ja onnistumisia, mutta kaikki ne kuuluu peliin. Ollaan kehitetty ja menty eteenpäin. Minkälainen joukko on Tampereen Pyrintö? Hyvä joukkue. Sanotaan niin, että ei saa aliarvioida niitä. Että ei ehkä ole siellä sarjataulukon kärjessä, mutta on hyvä jengi. On hyvä jengi. Hyviä pelaajia. Mikä on Tampereen paras kebab-mesta? YG, Ylägrilli. Mikä on AC Oulu Basketin identiteetti ja miten me lähdetään tähän peliin meinä? Identiteetti on voittaa peli. Ja me lähdetään ihan samalla lailla kuin ollaan lähdetty joka peliin tällä kaudella. Lähdetään voittaa ja keskittyä meidän omaan hommaan. Ja eiköhän me aika pitkälle päästä. Anna yksi syy ihmisille katsoa Koris TV:stä meidän matsi huomenna. Niin kuin aina, nopea tempoista koripalloa, hyvää koripalloa, osittain, ei aina, kuuluu peliin ja ei mitään sen ihmeempää. Korea tulee donkkeen, varmasti. Multa ei ehkä, mutta isommilta pojilta. Sun tavaramerkiksi on muodostunut tämmönen hirveä rani jossain vaiheessa peliä. Nähdäänkö me huomenna Williamilta pisterani? Kyllä, se olisi tarkoituksena osua. Silloin kun on lämpimäinen, käytetään sitä hyväksi. Mikä on William De Santanan lupaus huomiseen peliin? Mitä sä tuot huomenna? Mä tuon energiaa ja haen pari levypalloa. Ja koitan yhden kolmosenkin upottaa. No on ihan hyvä. No, mennään näillä. Hyvä. Ei liikaa paineta itselle. Kiitos paljon William De Santana. Tsemppiä huomisen matsiin. Kiitos paljon, Sean Hopkins. Moro Jari, mitä kuuluu? Moro, hyvää kuuluu. Sua ei vähän aikaa näkynyt, missä miestä on pietty? Tuolla naftaliinissa vähän kypsymässä, mutta nyt on taas sitten palattu treenien pariin. Viikko on taas melkein vierähtänyt viime pelistä, niin kerro mitä joukkueelle kuuluu ja minkälaisilla fiiliksellä ollaan valmistauduttu huomiseen Pyrinnön kohtaamiseen? Joukkueelle kuuluu tosi hyvää ja varmasti hyvillä fiiliksillä lähdetään huomiseen matsiin, että varmasti on jätkät valmiina ja ollaan taas viikko reenattu hyvin. Huomenna tosiaan Pyrinnön Akatemia A-joukkue, niin kerro vähän, minkälainen joukkue on kysymyksessä? No Akatemia-joukkue ehkä hyvin tyypillinen, nuori, haluaa pelata nopeasti ja puolustaa aggressiivisesti, niin pitää olla valmis vastaamaan siihen ja ei antaa vastustajan liikaa hallita tempoa. Täällä on valmis mukautumaan tilanteisiin matsin aikana. Ollaan jo kerran Pyrintö kohdattu, aika ylivoimainen voitto oli silloin. Millä tavalla millä tavalla joukkue valmistetaan nyt kohtaamaan uudelleen tuo vastaava joukkue, että ei tule mitään yllätyksiä? No en mä usko, että siinä mitään niin sanottuja erityisvalmisteluja, että ihan samalla tavalla kuin kaikkiin muihinkin vastustajiin. Että ei ehkä liikaa keskittyä vastustajan tekemiseen, vaan huolehtia myös siitä omasta kuvioiden pelaamisesta ja puolustuksesta. Että ihan normivalmistautuminen, mutta totta kai huomioidaan sitten heidän tietyt jutut siellä pelissä. Mitkä on ne pääasiat huomisessa pelissä, mihin meidän pitää kiinnittää huomiota, että saadaan voitto kotiin? Niin kuin sanoin, vastustaja varmasti pyrkii pelaamaan nopeasti, haluaa pelata aggressiivista puolustusta, niin huolehtii pallosta ja voi myös itse pelata hyvää puolustuspeliä ja jakaa palloa hyökkäyksessä. Että meillä on ehkä viime peleissä löytynyt tosi hyvin sellainen ehkä pikkasen kehittynyt se, että maltetaan syöttää palloa vähän enemmän, niin sitä kautta saadaan myös parempia heittopaikkoja. Ottelu näkyy huomenna kello 17 alkaen Koris TV:stä. Kerro vielä tärpit, mihin kannattaa kiinnittää katsojana huomiota huomisessa pelissä? Totta kai vauhdikas hyökkäyspeli ja
erityisesti ekstra syötöt. Kiitti Jari, tsemppiä reissuun ja tsemppiä peliin. Kiitos.